Hei sinä, tiesitkö, että lähes puolet kuntien asioista juontaa juurensa alun perin EU:hun? Kuntaliitto nimittäin julkaisi hiljattain selvityksen, jonka mukaan 45% kunnan hallitusten ja kaupungin hallitusten päätöksistä, missä on jonkunlainen EU-kytkös. No onko tämä luku sitten paljon vai vähän? No, en osaa sanoa sitä suoraan, mutta tämä luku kertoo kyllä sen, että kesän EU-vaalit on ihan älyttömän tärkeät. Onhan se tietysti ihan hyvä asia, että kun niitä täytäntöön pannaan niitä asioita kunnissa, niin mehän voidaan sitä kautta vaikuttaa, miten Euroopan unionissa tärkeäksi koetut asiat muokkautuu täällä Suomessa. Se, mihin meidän pitää nyt vaalien alla ja vaalien jälkeen vaikuttaa, on se, että EU-politiikkaa tehdään tiiviissä yhteistyössä paikallistason toimijoiden kanssa. Siksi EU-vaalit ovat myös kuntavaalit.